Hyvä on sen osa, joka ei vaella jumalattomien tavoin. Ei astu sinne teille ja istu pilkkaajien parissa, vaan löytää ilonsa herranlaista. Tutkii sitä kaimin ja veen. Hän on kuin puu, vetten äärellä istutettu. Se antaa helman näolaan, eivätkä sen lehdet lakastu. Hän menestyy kaikissa toimissaan. Niin ei käy jumalattomien. He ovat kuin akanat, jota tuule ajaa. Väärintekijät saavat kerran tuomionsa. Syntisillä ei ole sijaa, vaan hurskaiden joukossa. Herra ohjaa omiensa tietä, ja jumalattomien tie päättyy tuhoon.